Aikalisä, jos heitto menee koriin, niin Suomen aikalisä ja peliä jatketaan sen jälkeen täältä Suomen hyökkäyspää Vapari on jatkelta. 2 korin päässä on Suomi ottelun voitosta. 13,7 sekuntia pelikellossa. Pallo pelataan lopulta Koposelle. Koponen lähtee ajamaan Monia vastaan. Nostaa 2 pistettä. 10,8 sekuntia jää pelikelloon. Konkrasov. Hänet pakotetaan vapaaheittoviivalle. Siinä olisi voinut malttaa salin ihan hetken aikaa katsoa. Siinä oli hyvä tuplaus. Se pelattiin hyvin syöttölinjan yli. Siinä olisi ollut mahdollisuus yrittää myös riistoa. Mutta ihan oikein siellä Koponen hyökkäsi suoraan korille. Ei lähdetty pakottaa kaukoheittoa. Edelleenkin 10 sekuntia, 2 pistettä euroa. Mitä tahansa voi tapahtua. Ja nyt Jetmanilla ei enää ole aikalisia jäljellä. Eli joka tapauksessa joudutaan jatkaa peliä tuolta vieraan kenttäpäädystä. Konkrasov. Ensimmäinen menee ohi. 27-vuotias Moskovan Zetskan pelaaja. Mielenkiintoista nähdä, lähteekö Venäjä rikkomaan, jos tämä heitto menee koriin. Nyt siinä on 3 pistettä eroa. Pakotetaanko Suomi heittää 2 vapaa heittoa. Nyt joka tapauksessa pitää hyökätä kovaa korille. Juuri näin. Eli pakotetaan Koponen ottamaan 2 vapaa heittoa sen sijaan, että hänelle ei anneta mahdollisuutta heittää 3 pisteen koria. 6,3 sekuntia on pelikellossa. Venäjä johtaa ottelua 3 pisteellä. Siellä on mahdollista, että toinen heitto heitetään tahallaan. Joka tapauksessa ensimmäinen pitää pistää koriin. Vielä lähtisi kyllä heittämään toista heittoakin koriin. Yrittäisin riistää tai rikkoa, mutta siellä jo valmennusjohtaja ja Koponen kommunikoivat keskenään. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mikä se ratkaisu on. Suomalaisista levypalloa hakemassa Hanno Möttölä, Sean Huff. Mitä tekee Petteri Koponen? Laittaa myös toisen heiton sisään. Venäjän päävalmentaja Vasili Karasev ottaa aikalisän 6,3 sekuntia pelikellossa. 66-65 ovat Svedov on nyt se pelaaja, joka pitää pystyä pitämään ilman palloa. Samaten Fritz on siellä toivottavasti. No, totta kai Venäjä taas pyrkii pelaamaan näille pelaajille pallon käteen, jotta heitä jouduttaisiin rikkomaan. Sokolov tulee isona miehenä tekemään screeniä, jotta Venäjän olisi helpompi saada pallo kentälle. Konkrasov pallon kanssa sivurajalla. Monia, hän saakin pallon. Koivisto rikkoo. 4,9 sekuntia jää Suomelle hyökkäysaikaa, mutta mikäli odottaa saattaa, kun Suomi saa pallon, Venäjä rikkoo saman tien, mikäli Monia laittaa molemmat vapaa-heittonsa sisään. Isot heitot Monialle, hän on huippuluokan vapaa heittäjä, mutta kyllä kovatkin ammattilaiset tällaisessa paikassa, niin saattaa käsi vähän tutista. Saa nähdä miten käy. Takarautaan. Nyt Venäjällä ei ole enää mahdollisuutta rikkoa. Toinen yritys. 4,9 sekuntia jää pelikelloon ja pallo pelataan varmasti lopulta Petteri Koposen käsin ja sitten on kiire. Ei. Hanno Möttölä lähtee hakemaan palloa. Mielenkiintoinen ratkaisu Aleksei Svediltä. Rikkoo Hanno Möttölä. Möttölä, joka on yksi Suomen parhaista vapaaheiteistä. Nyt Möttölä, hänellä on mahdollisuus tasoittaa tämä ottelu. 67-65 on. Olipa kyllä todella erikoinen ratkaisu. Siellä levitellään käsiä. Fritzonkin näyttää Svedille, että mitä menit tekemään. Möttölä on kovassa paikassa ollut ennenkin. Mitä tapahtuu nyt? Ensimmäinen. Hanno Möttölä laittaa pallon koriin. Tuo Suomen vain pisteen päähän, kun 3,5 sekuntia on pelikellossa. Hanno Möttölä on se mies, kenet tuonne viivalle juuri nyt haluaisin. Tänään heittänyt 86%. Möttölä. Myös toinen menee sisään. 3,5 sekuntia on pelikellossa ja lukemat ovat 67. Tällä hetkellä ottelu on menossa jatkoajalle Suomelta Susijengiltä. Loistava nousu otteluun mukaan. Isossa roolissa tänään on Konkrasov. Älkää tässä vaiheessa ei saa enää rikkoa. Konkrasov heittää kaukaa. Ottelu menee jatkoajalle lukemista 67. Nyt jos Suomi rikkoo, virheen pitää tapahtua vasta siinä vaiheessa, kun pallo on kentällä. Muuten siitä seuraa epäurheilemainen virhe.
Vaikean heiton joutuu ottamaan Monia. Levypallossa Koivisto. Venäjä on lyöty. Suomi voittaa 86-83. Suomi ottaa kolmannen voittonsa ja käytännössä varmistaa paikkansa jatkosarjaan.